Vitsi, toi puhelin soi. Mitä kello edes on? Mitäköhän tänään tallilla tapahtuisi? No, varmaan perustallipäivä. Huomenta Veera. Huomenta Elina. Syö hyvin ja hauskaa tallipäivää. Mihin sä muka meet? Minulla on hoidettavan työasioita. Okei. Kuuliko siitä viimeisestä hiipparista? Niinpä. Ups. Mitä täällä on meneillään? No, viime yönä täällä tallilla kävi joku hiippari. Mitä ihmettä? Miksi mä en oo kuullut? Anni sanoi kuulemma, että joku on nähnyt. No kuka on nähnyt? No Seppo vissiin. Mitä minusta? Me puhuttiin vaan siitä viimeisestä hiipparista, kun se kerroitte, että sellainen oltiin nähty. Harmaa paita, pinkkimusta kypärä, reppuselässä, valkoinen aluspaita, pinkit housut. Voitaisinko vaihtaa puheenaihetta? Sä näytät muuten ihan siltä, kun Seppo kuvaili. Mun pitää lähteä kotiin, äiti soitti. Moikka. Hetkone. Hei, äpäs lähde minnekään. Mennäänpäs Annin puhutteluun ja sä tuut mukaan. Elina, sinä voit lähteä. Me hoidetaan tää aikuisten kesken. No jaha. Elina, saat 5 euroa, jos annat mun mennä täältä kotiin. Onkohan toi hyvin luotettava? Diilit sikseen. Keksitäänpä, mitä rangaistuksia saat. Voi hitsi. Nyt pitää minua uskotella se Elina. Seuraavana viikkona, kun käyt täällä, rangaistuksesi on, että siivoat kaikki hevosten tarhat. Elina, saat 2 euroa, jos teet nuo työt mun puolesta. Mitä lahjuksia tarvii? Varsinkaan 2 euroa. No jaha. Mitäs täällä on meneillään? Toi yrittää lahjoa mua, että mä tekisin ne työt, mitkä se sai rangaistukseksi, kun se oli se hiippari. Me hoidetaan tää. Ootko sä yrittänyt lahjoa täällä Elinaa, että hän tekisi ne työt? En. No mitä nämä kaikki sitten puhuu? Ne varmaan selittää ihan jotain roskaa. Ei puhu varmaan edes musta. Koska tästä ollaan niin epävarmoja, sinä saat porttikielon 2 päiväksi tallille. Mennä neuvoa noudata. Täh? Oliks toi se hiippari? Mä en tehnyt mitään. Olen aika outo tyyppi. No, ei kannata vaan luottaa tollasiin. No, me mennään maastoon tästä.